Ja oikein loistavaa iltapäivää täältä Jyväskylän ammattikorkeakoulun Gamebit Pro e-urheilutiloista. Täällä Finrun Summer 2022 jatkuu ja seuraavaksi lähdetäänkin muualle kuin Jyväskylään. Ja täällä meillä areenalla pelaaja itse jo valmiina. Ei muuta kuin etiä päin ja lenkille. No aloitetaan nyt ekana, niin mä teen esittelyt sun muut sitten siinä välissä. Elikkä tästä kun mä painan X, niin lähtee kello. Elikkä 3, 2, 1 ja ei muuta kuin lenkille. Lenkille! Joo, elikkä tosiaan mä oon Haapis ja mä pelaan täällä tänään tämmöstä peliä kuin Tide the Tasmanian Tiger, joka on vähän ehkä vähemmän tunnettu peli. Elikkä tää on 2002 julkaistu tämmönen Collectathon Platformer-peli samalta ajalta kuin Jack and Daxter, Ratchet and Clank, Sly Cooper, tämmösiä, mut jäi vähän vähemmälle huomiolle silloin. Ja tää on aika tämmönen, tää ykkösosa on aika tyypillinen tämmönen Collectathon peli, elikkä kolme Upworldia, jokaisessa Upworldissa on kolme leveliä, ja sitten leveleissä on omia tehtäviä, mitä pitää tehdä, ja pääkerättävät on tommoset kuin Thunder Eggit. Ja miten tää peli etenee, niin me kerätään aina yhdestä Hubworldista vähintään 17 Thunder Eggia. Elikkä tuolla hohtaa toi punainen tuolla ylhäällä, niin se on yksi niistä. Sitten me saadaan bossi auki, ja sen jälkeen me saadaan uudet boomerangit, joiden avulla me sitten päästään sinne seuraavaan hubiin. Ja tää Any% on silleen uniikki kategoria, että tätä pystyy pelaamaan vaan PC-versiolla ja näillä HD-konsoliversioilla, koska näistä versioista on löydetty semmonen pelirikkova glitchi nimeltään Ground Swim, joka tulee sitten tossa myöhemmin esiin. Elikkä me vedetään kaksi ekaa hubia, saadaan sieltä semmoset boomerangit, mitä me tarvitaan Final Battlessa. Ja sit me skipataan siitä suoraan silleen, että meidän ei tarvii mennä tonne kolmos hubi ollenkaan. Elikkä sen Ground Swimin avulla sitten päästään sinne. Ja tää eka leveli, Two Up, on aika tämmönen straightforward. Tässä ei oo semmoista hirveä erikoista. Niin kun tää on vaan mennään alusta loppuun. Elikkä tässä kohtaa meillä on vielä vaan yksi boomerangi, mutta me kerätään tuolta sit hetken päästä toi toinen, jonka avulla me saadaan sitten vähän movementtia lisää auki. Elikkä tästä saadaan tuo toinen. Sitten me pystytään tästä ensimmäisenä tämmönen pienimuotoinen skippi vetämään, elikkä me pystytään tosta hyppäämään suoraan tänne, eikä tarvii kiertää tuota kauempaa. Elikkä mä käytin tuommoista extended glidea tossa, että kun mä painan tuolla ylhäällä glide-nappia tuolla ihan yläasennossa, niin me saadaan sit vähän korkeampi hyppy. Ja ruvetaan lähestyyn Two Upin levelin loppua, eli tässä on jokaisessa levelissä on aina alku ja loppu. Ja sieltä lopusta pääsee sitten teleportilla suoraan sinne alkuun, niin yleisesti me käytetään sitä. Mutta tässä levelissä me tehdään tämmönen main menu warppi, eli kun hetken päästä kun mä kerään ton viimeisen Thunder Eggin tuolta, niin mä sitten, mä sitten siinä kohtaa menen main menun kautta, koska mä pääsen vähän nopeammin sitten sinne alkuun. Koska sieltä aukeaa sitten semmonen time trial, jonka mä vielä vedän tähän ihan viimeiseksi. Elikkä kerätään täältä tämä. Ja sitten mä käyn nopeasti täällä. Niin päästään suoraan tänne. Ja sitten vedetään enää tää time trialin ja sitten ois tää two up, elikkä eka leveli on sitten siinä. Mitäs muuta yleistä mä voisin tässä kohtaa kertoa? No sen verran voin sanoa, että Ground Swimin saatte nähdä sitten siinä kolmannessa levelissä, joka tulee sitten, no hetken päästä. Ja sieltä sitten läpäästiin eka leveli. Sitten mennään kohti Shipwrecksia, koska platformereissahan pitää aina olla vesikenttä. Kaikki tietää tämän asian äärimmäisen hyvin, niin tää on sitten tämän pelin vesikenttä. Ja jos katsotte näitä huipputason runaajia, niin
heillä on silleen, että he vetää tämmösen niin sanotun one rank routin, eli he tulee ensimmäisenä tänne Shipwrecksiin, joka ei normaalisti ole alussa auki, että tää aukeaa sen jälkeen, kun two up on vedetty. Niin tota, he tulee tänne ensimmäisenä sen takia, koska täältä saa ton uintikyvyn avattua itselleen. Ja tietenkin ground swimia varten, niin me tarvitaan se uintikyky. Ja tota, he sitten niinku vetää sen takia, että he pääsee sitten siellä two upissa hyödyntämään sitä ground swimia. Ja se on ehkä vähän liian next level strattejä mulle, niin mä vedän tätä. Ja siis se on oikeasti, että yllättävän harva tämän pelin runaajista oikeasti kykenee käyttämään sitä reittiä. Sitten tulee tämmönen pieni glitchi tästä näin, eli me koitetaan saada tästä seinän läpi ekalla toi hylyn ovi auki. Koska normaalisti meidän olisi pitänyt kiertää tonne hylyn taakse. Niin tota, näin mä se onnistu tällä kertaa ekalla. Sitten on seuraava tämmönen vähän oikoreitti tätä kalliota pitki ylös. Ja tietenkin mä mukaasin sen. Tää on jostain syystä ollut mulle vähän inhottava tässä lähiaikoina. En tiedä miksi. Jos mä saisin tän kohta tästä näin. Ei ihan. Olisiko neljäs kerta? AKA ekalla. Ja sieltä ledge grabilla tänne. Kerätään täältä sitten ylhäältä tuo thunderikki. Oi. Ai, en onnistunut tossa. Niin, sit mä voisin kertoa näistä, kun oot varmaan terävimmät jo huomannut, että mä menen aina noitten tommosten puulaatikoiden luokse. Niin tota, ne on sitten kans yksiä tämmösiä kerättäviä, elikkä bilbit. Niitä pitää pelastaa. Niitä on aina jokaisessa levelissä 5. Ja tota, ne on yleensä aika hyvin niinku siis aseteltu tänne leveliin silleen, että tässä on hyvä niinku routettaa nämä kentät silleen, että me siinä matkan varrella kerätään kätevästi noin 5 bilbiä, ja niistä me saadaan sitten kans thunderekki. Oisko mun mielestä yksi ainoa leveli, missä me ei kerätä näitä, ja se on toi seuraava. Ja näistä kuuluu näistä merihevoista kuuluu aika hienot ääniefektit. Kaikki kiljahtaa vähän eri tavalla, kun kerätään. Ja tosiaan, sanotaan suoraan tässä kohtaa, että mulla ei ihan tasan tarkkaan ole muistikuvaa tän tarinasta, tai miksi me tehdään näitä joitain tehtäviä tässä, koska siitä on aikaa, kun mä oon viimeksi pelannut tän kasuaalisti. Niin tota, joo. Joo, tässä levelissä on aika paljon tätä tämmöstä, että uidaan paikasta toiseen. Sitten on tämmösiä tosi pelottavia haita. Esim. Tässä on hyvä esimerkki siitä, että tota, mä en yhtään muista, miten tää ovi pitäisi avata kasuaalilla tavalla, niin tota, mä oon tätä pelannut niin paljon, että mulle se on vaan toi, että mennään tonne nurkkaan, hypätään sieltä tolleen ja painetaan tätä nappia. Sitten kerätään täältä tämä viimeinen bilbi. Ja sitten me päästään juokseen jostain kumman syystä tätä pysty suoraan kallion seinämään pitkin ylös tällä tavalla. Meidän ei tarvi kiertää tätä koko matkaa tästä ylös. Koska täällä on se niin sanottu kentän loppu. Kerätään täältä vielä yksi thunderekki. Ja sit käydään vielä kentän alussa, sillä pääsitte näkemään sen teleportin, mistä selitin siinä edellisessä kentässä. Mä käyn keräämässä ne loput niistä merihevosen poikasista. Elikkä tänne näin. Sitten tässä menee pieni hetki, kun tämä lataa, pitää ääni tehosta ja päästään tänne alkuun. Eli tässä ei ole sitten enää sen ihmeempiä. Käydään keräämässä ne loput täältä, niin sitten olisi tää kakkosleveli done. Elikkä sieltä. Mun ihan lemppari äänitehosta näistä merihevosista on se numero 8. Ei kun numero 7. Sori. Numero 7 on aivan mahtava. Tämä tässä. Toi on mun lemppari.
sieltä viimeinen ja me päästäänkin sitten tästä suoraan tän näitten vanhemman luokse ja siinä oli sitten kakkosleveli. Sitten seuraava leveli on tosiaan Walk in the Park, jossa sitten alkaa vähän enemmän tapahtua. Me ruvetaan hyödyntämään sitä ground swimmia ihan hetken päästä. Mutta sitä ennen tulee sitten vielä yksi skippi. Eli siis tässä levelissä on kaksi semmoista vesiliukumäkeä, jotka on aika pitkä, niin me skipataan ne molemmat. Eli me skipataan tästä ensimmäinen, oi vitsi. Tää on toinen, mikä on vähän... Ja sieltä. Elikkä skipaatti siinä ja tästä sitten ground swim. Elikkä pystytään kirjaimellisesti uimaan maan pinnalla. Tässä kohtaa mä käytän sitä ihan vaan movementin takia. Komiasti pääsin tänne ylös asti. Toi onnistuu mulla aika harvoin, se on aika haastava. Ja tota, elikkä miten toi ground swim toimii? Niin... me mennään tommosen kallion seinustan viereen, se ei toimi joka paikassa, mutta tietyissä kohdissa. Kallion seinustan viereen semmoisessa paikkaa, missä siinä alla on vähän vettä, mutta ei kuitenkaan niinku liikaa. Et silleen, että pystyy juokseen siinä ihan normaalisti. Ja hypätään sitä kallion seinustaa vasten. Ja tehdään niinku siis hyppyjä sitten semmonen, mä voin näyttää, elikkä siis tämmönen liike. Mut jostain syystä, jos me hypätään oikeassa kulmassa, niin Tai luulee, että hänen pitää nyt sukeltaa sinne veteen. Jonka seurauksena, kun sitä vettä ei siinä oo, niin me pystytään uimaan siinä maan pinnalla. Ei kun nyt piti hakea tuo vielä tuolta, meinasin unohtaa. Keskityin niin paljon tohon selittelyyn. Elikkä siis täältä yksi thunderekki ja sitten tehdään vielä toinen. Tosiaan tossa groundswimissa on se, että me ei voida mennä normaalisti ihan hirveästi niin kuin ylöspäin, ellei meillä ole joku apukeino. Elikkä esimerkiksi kallion seinä, puun runko. Oi oi. Tai joku vastaava. Elikkä tästä näin. Tänne, ei vitsi. Ja sieltä. Ja sillä skipattiin toinen tommonen vesi. Putous, mikä vesiliukumäki onkaan. Sitten on todella ärsyttävä toistuva teema tässä levelissä on se, että linnut on pepusta. Elikkä meillä on tossa tuo kalkkuna, mikä meidän pitää ottaa purennolla kiinni, jonka seurauksena me saadaan Thunder Egg. Myöhemmin tulee semmoinen, että meidän pitää saada kaksi kalkkunaa 5 sekunnin sisään kiinni toisistaan. Niin tota, joo, mutta... Siinä oli tosiaan oikeastaan hub ykkönen. Meillä on vielä tää bossi täällä. Bossi on sitten täällä näin. Ja tää on tämmönen härkä, jolla on äititatuointi. Niin kuin näette siinä. Ja nää oikeastaan siis... Tässä pelissä nää... bossitappelut ei oo mitenkään hirveän ihmeellisiä tälleen ihan suoraan sanottuna. Tääkin härkä on siis tälleen näin, että meidän pitää vaan niinku houkutella se törmäämään näihin pilareihin. Tässä on pieniä strättejä, esimerkiksi mä menin nyt oottelemaan tämän pylvään taakse. Mä odotan, että toi lähtee kävelemään mua kohti, jonka jälkeen mä tuun vasta tähän eteen. Koska sillä se lähtee suoraan juokseen mua kohti. Jos mä oon suoraan tossa pilarin edessä vaan oottelemassa, niin se härkä tekee semmosen kuoputus. Silleen, että se kuoputtaa tällä toisella etujalalla tota maata. Ja sitten sen jälkeen... Se lähtee vasta juokseen. Se kestää ehkä joku 2-3 sekuntia. Niin tota, kaikenlainen time save on aina ihan kiva. Se lähtee heittelemään noita kiviä. Mä odotan taas, että se lähtee kävelemään mua kohti. Ja sitten mä vedän tuolta. Sitten on vielä yksi pilari. Tää on vähän tämmöstä ajantappoa. Noniin, sieltä mun mielestä tuli viimeinen. Sitten sieltä lähtee tulemaan kivet kohti. Ja sieltä se lähtee juoksemaan. Ja viimeinen osuma. Ja siinä oli hub ykkönen. Sitten me saadaan uudet boomerangit. Nämä flame rang nimeltään. Joo, flame rangit nämä oli.
Ja näiden avulla me saadaan jää tuhottua tosta HAB2:n portilta. Että päästään sitten sinne. Elikkä täällä on tämmönen jääeste meidän edessä. Ja sieltä sitten eka leveli HAB2:sta, elikkä Bridge on the River Tai. Ja tässä käytetään semmoista suht uniikkia strättiä. Elikkä me hetken päästä periaatteessa kerätään kaksi Thunder-eggiä samanaikaisesti. Tästä odotetaan saada ledge grabi, noin. Ja tosiaan joo, siinä mä juoksin kallio yli, koska se on nopeampi. Ei siinä sen enempää. Käydään täältä keräämässä Bilby ensimmäinen, kun toinen korjaan. Sitten me kierretään täältä tonne ylös, sieltä kerätään kolmas. Ja sen jälkeen alkaa sitten armoton kilpajuoksu, että me keretään tekemään se strätti ilman softlockia, että me saadaan ne kaksi. Koska siinä on softlockin mahdollisuus. Oi oi oi, tuhoa se verkko ja sieltä pilvi. Elikkä hypätään täältä ylitse. Ja tuolla alhaalla meitä odottelee Dennis Sammakko. Puhutaan hänelle. Meidän tarkoitus on sytyyttää näitä tynnyreitä tässä matkan varrella, jotta Dennis löytää helpommin tiensä kotiin, koska hän pelkää pimeätä. Niin me autetaan häntä. Ja mä yritän tässä mahdollisimman nopeasti mennä tämän reitin läpi silleen, että Dennis vaan juoksee ja mä kerkeen keräämään sen toisen Thunderekin ennen kuin Dennis pääsee kotiin ja se cutscene tulee, jonka jälkeen me saadaan se Thunderekki. Ja tää on tosiaan semmonen strätti, että tää onnistuu mun tietääkseni vain PC-versiolla ja PS4-versiolla, jota mä pelaan nyt kuitenkin siis PS5:llä, koska nopeammat lataukset. Mutta siis kuitenkin, tässä pelissä on semmonen, olisiko se ollut Draw Distance nimeltään, joka on niinku siis silleen, että se niinku lataa tietyn alueen tästä pelistä. Niin kuin sen seurauksena, että mitä kauempana sä oot, niin sit jotain niin kuin despawnaa periaatteessa. Se sytty, joo. Niin Switchillä on Draw Distance vakiona semmonen, että sä niin kuin, kun sä meet, oi, kappa bat. Saa pistää kappaa chattiin, koska tuo välillä tykkää trollaa tolla tavalla. Mutta joo, Switchillä se on silleen, että kun me mennään liian kauas, niin se despawnaa noita tynnyreitä, jotka on sytytetty, eli se sit sammuttaa ne. Ja Pleikalla ja PC:llä on silleen, että no tässä se on automaattisesti, ja PC:llä sä pystyt muokkaamaan sitä silleen, että ne tynnyrit pysyy niin kuin silleen, että peli tunnistaa, että ne on sytytettynä. Niin me keretään tekemään tämä tässä välissä, hetken päässä pitäisi tulla se katsi, niin kun Dennis pääsee kotiin. Tulee yleensä jossain näillä paikkoilla. Keilla ja sieltä. Ja sit me kerättiin siinä niinku kaksi samaa aikaisesti. Säästetään siis aikaa, kun keretään tekee muuta. Ja taas tämä. Sieltä. Let's grabilla. Elikkä Switchillä toi ei oo siis mahdollista, koska ennen kuin sä meet tohon sukellusminipeliin, niin sun pitää odottaa tarpeeksi lähellä Dennisin kotia, että sä saat sen Thunderekin sieltä, niin tässä se sit onnistuu. Tää on tämmönen minibossi tämmöstä liskomiestä vastaan. Ja sieltä viimeinen mahaa. Sit mä puren tälleen, että mä pääsen sen sisälle, jonka seurauksena mä saan skipattua sen Thunderek-animaatio, elikkä mä pääsen sen aikana juoksemaan eteenpäin. Elikkä siis tarkoitan, nyt kun mä kerään tän viimeisen bilbin, niin tätä animaatiota ei tullut äsken ollenkaan, vaikka me kerättiin se Thunderek. Sitten tulee tämä mua trollaava kohta, elikkä kaksi kalkkunaa, jotka täällä odottelee minua. Eli niin kuin sanoin aikaisemmin, niin nämä pitää niin kuin kerätä 5 sekunnin sisällä toisistaan. Ja se on tämä jälkimmäinen, joka lähtee välillä tekemään semmoisen tiukan vasemman. Ja nyt se ei tehnyt sitä onneksi, elikkä ei jääty jumittaan tähän. Saatiin sieltä viimeinen Thunderekki tästä levelistä.
Ja sitten mennäänkin mun inhokkileveliin, eli Outback Safari. Ja meidän kaveri Härkä palaa tässä. Eli me siis juostaan tällä härällä täällä ympäriinsä ja vedetään sitten näitä tehtäviä tässä samalla. Ja siis ei tää alku oo mitään, mutta siihen asti kun mä vedän main menu warpin, niin tää on ihan ok, mut sen jälkeen tulee siis perän jälkeen kaksi mun inhokki tehtävää koko tästä pelistä. Ja siis nyt on juuri niin kun siis, no sitä on PC:llä vaan porukka käyttänyt, mut on löytynyt siis uusi reitti, jossa se jälkimmäinen niistä kahdesta ärsyttävästä vaihdetaan yhteen toiseen Thunderekkiin, eli sitä jälkimmäistä tehtävää ei tarvitse tehdä. Mutta ilmeisesti uuden tutkimustiedon perusteella se ei säästä aikaa kuin se 2 sekuntia. Niin esimerkiksi tämä maailmanennätyshaltija on sanonut, että hän ei tule käyttämään sitä raneissaan. Sitten tämmönen hauska minipeli, jonka tarkoitusta mä en muista, mutta meidän on tarkoitus nämä putket tuhota tästä. Ennen kuin noi tulee korjaamaan niitä. Ja saatiin yhdellä syklillä se. Ja sit tulee tää main menu warppi. Ja sit tulee suurin RNG koko runista, nimittäin emut. Nää osaa olla todella inhottavia, koska nää käyttäytyy miten tykkää, nää sijoittuu miten tykkää. Ja tää on vähän niinkun, tää on yleensä se suurin time lossi tässä mahdollisesti tulee, että joo. Niin, ja itse asiassa yksi tärkeä asia, eroavaisuus PC:n ja tän HD-konsolin välillä on tässä Outbackissa. Se on ehkä suurin ero niitten kahden version välillä, että miksi ihmiset ehkä saa niinku ei pelkästään latausaikojen takia, vaan niinku muutenkin parempia aikoja PC:llä kuin tällä HD-konsoliversiolla, mitä mä pelaan. Johtuu aika lailla tarkalleen siitä, että ne käyttää samanaikaisesti näppäimistöä ja hiirtä. Oliko se tuolla näinkö mä väärin näin? Ei, siellä se on. Tää oli ihan ok. Mutta niin, käyttää näppäimistöä ja hiirtä tässä samanaikaisesti. Ja sen seurauksena, mä en muista miten se menee, ne ohjaa eri suuntiin näppäimistöllä ja ohjaimella keskenään. Jonka seurauksena jostain syystä tää härkä rupee juoksemaan muistaakseni 40% nopeampaa kuin mitä te tässä nyt näette. Että se on aika iso ero, että jos katsotte PC-raneja tästä pelistä, niin joo, se vauhti tällä härällä on aivan uskomaton. Se on ihan hullua menoa. Ja nää on tosi ärsyttäviä. Meidän pitää siis, mä en muista tässäkään tätä tarinapuolta, miksi me tehdään tää, mutta muistaakseni tää Shaza, eli tää joka ajaa tällä autolla, niin on jollain jonkun sortin tarkastuskierroksella täällä. Vetää semmosen loopin ympäri ja meidän pitää suojella sitä noilta. En tiedä miksi, mutta siis, joo. Ja syy miksi mä työnnän tätä tässä näin on se, että ensinnäkin me työnnetään sille vähän lisää vauhtia ja toisekseen kun nuo tulee noi viholliset tuolta, niin sen sijaan että ne törmää Shazaan, niin me ollaan tässä välissä, niin ne ei pääse siihen. Ja niin kuin näette, niin tossa on Shazalla toi helapalkki tuossa alhaalla. Jos se menee nollille, niin me joudutaan aloittamaan tää alusta. Sekin on mulla pariin kertaan käynyt. Ihan omasta mokasta. Ja nyt toi itse asiassa ihan kohta päästään loppusuoralle. Ja siinä oli tämä Outback. Ja pelastuksena huonoimman kentän perään tulee paras kenttä. Snow Warriors. Sanoin aikaisemmin, että vesikenttä pitää aina platformereissa olla, mutta niin pitää myös lumikenttä. Ja tässä on sitten se. Molempia löytyy myös toiset
toinen lumikenttä ja toinen vesikenttä, mutta ne on siellä kolmoshabissa, joka me skipataan tässä enipresentissä. Ja meillä on nyt tässä tämmönen, että meidän pitää kerätä näitä hukassa olevia lapsia, 8 kappaletta. Tässä samalla, ja ne on kans tälleen ihan kivasti ripoteltu tänne. Tähän on ollut helppo tehdä tämmönen sopiva reitti. Ja sieltä yksi. Joo, siis tässä itse asiassa, tässä kentässä tulee se yksi syy, minkä takia tää on mun lempparikenttä, on se, että tässä tulee ensimmäinen semmonen hieman haastavampi skippi nimeltään Millskip, eli se tulee tuolla kentän lopussa. Ja se on oikeesti ainakin omasta mielestä aika näyttävä skippi. Ja se on ensimmäinen semmonen oikeesti iso skippi. Että jos tätä rupee runaamaan, niin mä suosittelen, että Millskip on yksi semmonen, joka kannattaa sille melko alkuvaiheessa jo opetella. Se on semmonen, että esimerkiksi silloin kun mä ite rupesin tätä peliä runailemaan, niin... Missäköhän mä oon? Joo. Meni hetken sekasi selittämisen takia, että missä kohtaa leveliä mä tässä näin. Joo. Siinä meni hiukan aikaa oppia se. Mut nyt se on melko lailla, kyllä mä sen aika usein, siis saatan välillä vähän mokailla, mutta siitä on tullut semmonen, että mä en nyt halua jinksaa mitään, en sanokaan lausetta loppuun. Siis mokailen siinä aina silloin tällöin, mutta en silleen niin kuin samalla tapaa kuin alkuvaiheessa, kun tätä rupesin. Sitten on tämmönen, mikä tää on, rapu, hummeri, mikä tää nyt on, niin se pitäis vangita. Ja nopein tapa vangita se on tämä, että me ärsytetään sitä. Ja se lähtee meidän perään. Me mennään tänne nurkkaan. Ammutaan näitä, niin sillä välin se kävelee tänne nurkkaan. Ja siis, mä en tiedä mikä tää on, mutta siis se pitää vangita tänne. Ja nyt näette, se on ihan peloissaan tuolla. Hirveä häijyä, mutta me saadaan Thunderekki siitä, niin se on pakko tehdä. Yes. Sitten ruvetaan pikkuhiljaa lähestyä sitä sahaa ja Millskippiä. Tässä välissä mä voisin selittää, että mikä sen idea on. Elikkä mä en nyt ihan 100% muista, mutta kasuaalisti mun mielestä sun pitää mennä näitä tommosia puisia reittejä pitkin. Ne on aika pitkiä, niitä on useampia, ne lähtee eri paikoista ja niitten päädystä löytyy, en muista oliko silleen, että ei edes kaikkea, mutta siis osaan päädystä löytyy semmonen nappi. Sun pitää useampaa nappia käydä painamassa, jotta sä saat sen aktivoitua sen sahan, jonka seurauksena sä pääset sen sahan katolle ja saat sieltä Thunderekin. Niin ihanteellisessa tapauksessa meidän ei tarvii painaa yhtäkään nappia, me päästään vaan suoraan sinne katolle. Tossa piti tosiaan sateenkaaren värien järjestyksessä noita jääpalikoita ampua, elikkä punainen, oranssi, keltainen, vihreä, sininen. Se on kanssa RNG:tä, että missä ne sijaitsee. Mut joo, sormet ristissä, että mä onnistun Millskipissä ekalla, koska se on yksi semmonen skippi, joka mä haluaisin näyttää silleen niinku sulavasti. Koska tykkään tehdä sen skipin ja se on ihan hieno. Elikkä nyt on enää sit oikeastaan, se on niinku seuraava, elikkä mä menen nyt sitä sahaa kohti ja valmistaudun henkisesti Millskippiin. Pikkasen matkaa vielä. Elikkä se on ihan täällä huipulla. No niin, nyt pitää vähän keskittyä. Ai, älä tipu alasasti, kiitos. Noin. Ja sieltä.
Ja mä otin tosta tarkoitukselle damagea, koska se myöskin cancellas ton Thunderic animaation. Mennään tänne leveli alkuun. Palautetaan noin lapset ja siinä oli sitten Snow Warriors. Elikkä nyt meillä pitäisi olla se 17 kerättynä, jonka seurauksena me saadaan kakkosbossia oikein, elikkä Crike. Ja tää on kans aika tämmönen straightforward, tämmönen high. Ja meidän pitää tämmösiä kanistereja täältä veden pohjasta, joita se sitten normaalisti pitäisi odottaa, että se Crike ottaa sen kanisterin suuhun ja sitten se pitää sen jälkeen heittää bumerangilla. Mutta me voidaan tehdä se tälleen nopeammalla tavalla, eli odotetaan, että Crike tulee tarpeeksi lähelle, heitetään bumerangi siihen, se räjähtää, jonka seurauksena se sitten menettää sitä helaansa. Sieltä toinen. Sitten odotetaan, että se tulee. Ja se oli itse asiassa täydellinen Crike-tappelu. Onnistuin kaikkien kohdalla tolleen. Tolla aikaisemmalla. Ja sit lähestyy koko runin vaikein skippi, elikkä gate skip. Elikkä se, jonka avulla me pystytään skippaamaan se hubi tossa, se kolmos hubi. Ja normaalisti me tarvittais Zapirangia, joka saa kolmoshubista, jonka seurauksena me saadaan toi portti auki. Mut me voidaan ground swim, oi ekalla, hienoa, täytyy keskittyä. Katsotaan miten käy. Vähän jännittää. Ja ekalla. Eli me päästään tolla tavalla kiipeämään ton portti yli, skipataan kolmoshabi kokonaan, päästään suoraan tänne pelin loppuun. Sitten on vielä aika iso skippi myös tulossa, eli Hasses Pass skip. Ja tää on viimeinen semmonen vähän jänskättää. Koska mä oon oppinut tässä nyt sen nopeimman tavan, ja siinä mennään uidaan out of boundsissa. Mä toivon, että tää onnistuisi. Mä oon vähän mokailut tän kanssa. Ehkä mä hyppään eka tohon ton rungon päälle sieltä. Sit mä menen tänne. Ja sieltä out of boundsissa uidaan. Lupaavalta näyttää. Elikkä mä uin tosiaan sinne portaalille asti. Ja sillä skipattiin koko Hasses Pass. Sitten on Hasses Crest, elikkä toisiksi viimeinen, elikkä tossa oli pieni skippi by the way. Toisiksi viimeinen bossi, elikkä tämmönen Shadow. Tommonen lepakko tyyppi kun tuolla on. Sitten mun pitää painaa tosta ehdin ennen kuin noi pikkulepakot hyökkää. Ja tässä on niinku oikeastaan kolme tommosta nappia, mitä pitää painaa. Niin jos on lahjoituksia tullut tai muuta, niin saa niitä lueskella. Kyllähän täältä löytyy, nimittäin. Timo on lahjoittanut 10 euroa kommentilla Lemk, eli varmasti Lemkille. Loistavaa. Ja täällä on myöskin Eve lahjoittanut 5 euroa kommentilla. Toinen osa tulee myöhemmin. Tasmanian tiikeri on hyvä peli. Kiitoksia Eve oikein paljon. Ja Obo Elsa on lahjoittanut 5 euroa kommentilla. Ei muuta kuin vauhtista. Kamaa tiikeri. Kiitoksia oikein paljon lahjoituksista. Ja tällä hetkellä potissa tosiaan 155 euroa. Ja jos haluatte osallistua itse, niin menkää osoitteeseen finruns.com/lahjoita. Sieltä teidät ohjataan Mieli ry:n mielipottiin, jossa voitte tehdä tämän lahjoituksen. Kiitoksia oikein paljon kaikille. Kiitos. Odotin kiljasua, sit mä menen nopeasti itse tänne ylös. Mä luotan siihen, että toi Shadow menee tohon viimeiseen, menettää ton viimeisen helansa.
pääsen nopeasti otteleen tänne. Kyllä, skippaan sen cutscenein tässä ja sitten Final Battlen aika. Elikkä tää Final Battle on tosiaan jaettu kolmeen osaan. Me ollaan tämmösen ison robotin päällä. Ja phase ykkönen on tää, että meidän pitää jäädyttää nää tykit, liekiheittimet. Ja sitten purasta niitä, niin me saadaan ne tuhottua. Elikkä tää on, phase ykkönen on näinkin yksinkertainen. Phase kakkonen, me saadaan auki nämä, päästään tänne robotin sisälle. Ja täällä on tommosia jotain generaattoreita, en tiedä mitä nää on. Ja meidän pitää tuhota näitä 8 kappaletta, kaikkiin pitää heittää siis 2. Ja sieltä viimeinen. Ja sitten on phase kolmonen, eli meillä on tämmönen doomerang, joka meidän pitää ohjata tänne robotin ytimeen. Ja silleen voin sanoa nytten jo Javelle sinne, että voi olla kellon kanssa valmiina, koska sitten kun mä pääsen tonne perälle, ruutu muuttuu mustaksi, niin siinä kohtaa on aika. Ja mä silleen vielä sanon niin kuin vähän lähempänä. Sit kun on oikeesti silleen, että siihen on noin ehkä 5 sekuntia, niin pystyy sit olemaan ihan valmiina pysäyttämään sen kellon. Ja tässähän on mahdollista tosiaan törmätä noihin seiniin, jonka seurauksena tämä tuhoutuu, me joudutaan heittämään tää uudestaan. Ja tässä kohtaa on myös mahdollista käyttää semmoista kuin Doom Clip, jota mä en ole vielä oppinut. Ja se on siis toimii sillä tavalla, että me siis klipataan tää Doomerang Out of Bouncing kautta tonne putken perälle. Se säästäisi aikaa minuutin. Niin se on vähän niin kuin silleen, että suunnitteilla olisi se joskus treenata. Se on ihan näyttävän näköinen ja se on aika tarkka ja vaikea skippi. Niin kannattaa katsoa noita korkeamman tason runaajia ja tätä heidän loppuhuipennustaan, niin siellä näkyy sitten Doom Clip, että miltä se näyttää. Viimeiset mutkat täältä. Sitten voi olla kellon kanssa valmiina. Ja aika. Mitäs meillä loppujen lopuksi aika näyttää? Mä en uskalla itse katsoa tosta. 36 ja 41. Se on 20 sekuntia huonompi kuin mun PB, elikkä oon tyytyväinen. Koska mun PB leaderboardeilla on 36.21, mun oikea PB on 36.20, mutta se on se sekunnin ero, niin en oo sitä halunnut submittaa. Kyllä mä sen sub 36 saan vielä ja tavoitteena olisi sitten maailman ennätys jossain välissä. 35-31 on se. Mutta joo. Loistavaa. Olisiko vielä jotain loppukaneettia vai lähdetäänkö taukoilemaan ja Marion maailmaan? Ei kai tässä mitään sen erikoisempia oo. Että joo, kiitos vaan mun puolesta. Kiitoksia oikein paljon Haapis ja tosiaan menkää finruns.com kautta lahjoita sivun kautta tauolle tekin ja palatkaa hyvin pian samalle kanavalle, älkääkä menkö minnekään. Ja muistakaa tietenkin kertoa kavereille ja muillekin, keitä kiinnostaa. Huikeet pikapelit koko viikonlopun täällä näin sunnuntai-iltaan asti. Mutta nyt pienelle tauolle.